Saatiin julkaistavaksi pieni näytetarina uudesta 2017 julkaistusta urbaanin löytöretkeilyaiheisesta kirjasta. Murtumia maisemassa urbaanin löytöretkeilyn antologia on juuri julkaistu novellikokoelma kustantama Osuuskummalta. Esittelyssä on pätkä Janos Honkosen novellista Kello ei ollut mitään, ei minään päivänä. Lisää tarinoita löytyy Murtumia maisemassa kirjasta. Pisaroiden rytmi hiipui kuuluvista Mirkon lipuessa syvemmälle tehdasrakennukseen reittiään suunnittelematta. Hän seurasi mielenkiintoisia yksityiskohtia sinne, minne ne sattuvat johdattamaan. Otsalampun valo oli teollinen, julma ja epätodellinen inhimillisen toiminnan raunioilla, josta aika ja luonto olivat hioneet kulmat pehmeiksi. Kaikkialla leijui kirpeä paperitehtaan katku sekä homeen haju. Yhdistelmä toi mieleen ullakolle unohtuneet vanhat lehtipinot, joita Mirko oli selaillut tätinsä maatilalla lapsena. Jostain syystä tehdas oli täynnä kuolleita lintuja, jotka olivat muumioituneet ikkunalasien väliin tai seinän syvennyksiin. Osa niistä oli hajonnut luisiksi talismaaneiksi, jotka näyttivät siltä, kuin ne olisi asetettu maahan. Pelkät jalkaluut sommiteltuna neliöiksi, siivet levällään, päätä tai rintakehä ei missään. Erään toimiston ikkunassa oli alueen ainoa graffitti, oikeastaan pelkkä tägi, joka sai Mirkon naurahtamaan. Seuraavan huoneen mattamustat seinät imivät taskulampun valokeilan, ja lämpötila putosi yhtäkkiä 10 astetta. Mirkon hengitys höyrysi. Rapistuva rakennus rasahteli ja kolahteli. Joki kehräsi ulkona, kuuloaisti herkistyi hiljaisuudelle ja yritti erottaa edollisen elottomasta. Pari kertaa Mirko arveli kuulevansa ihmisen tai suuren eläimen liikkuvan rakennuksessa. Vaikka hän jähmettyi kuuntelemaan, ääni ei toistunut. Pitkän varastohallin lattiassa oli portaikko, joka johti kellariin joen pinnan alle. Alhaalta kuului veden jylinä, joka peitti kaikki muut äänet alleen Mirkon laskeutuessa portaita. Mirko tajusi äkkiä, että kuka tahansa voisi hetkenä minä hyvänsä astua hänen taakseen ja napata häntä niskasta kiinni, eikä hän kuulisi mitään. Tai seistä äkkiä hänen edessään päätä kääntäessä. Mirko painoi selkänsä seinää vasten, nauratti pelolleen ja jatkoi sitkeästi laskeutumista pimeään. Romun täyttämässä betonikellarissa taskulamppu paljasti seinästä törröttävän kimaltavan pilarin, värisevän ja pitkän Iittalan vaasin, jossa ei ollut mitään järkeä. Kesti hetken tajuta, että se oli seinästä suihkuvaa vettä, joka katosi ruosteisten putkien ja kodeiden osien sekaan. Joki oli murtautumassa tehtaan kellariin. Mirko kipusi takaisin yläkertaan ja jatkoi hidasta ajelehtimistä raunioituneesta salista ja huoneesta toiseen. Aika katosi. Mirko oli langennut siihen loveen, jota hän raunioista etsi. Ajalla ei ollut merkitystä, ei viikonpäivällä, ei tilalla. Ei ollut arjen vitutusta, ei työtä eikä parisuhdetta. Kello ei ollut mitään, ei minään päivänä. Oli vain ulkoa pilkahteleva kultainen auringonpaiste ja pilvien harmaus, raunion tuoksut, saapaidan alla rapsahteleva romu. Mirko otti kännykällään muutamia kuvia, mutta unohti pian laitteen olemassaolon. Liikaa ruutuja, liian vähän todellisuutta. Mirko huomasi ajautuneensa takaisin korkeaan tehdashalliin vasta kuullessaan jälleen pisarat. Hän oli vaellellut tehtaassa 4 tuntia ja kiertänyt huomaamattaan koko rakennuksen. Jano sai kielen tuntumaan tahmealta, eikä mukana ollut mitään juotavaa. Olisi aika kiivetä ylös yksinäiselle parvekkeelle ennen paluuta arkimaailmaan. Toimiston valot häikäisivät räikeinä. Näyttöpäätteen värit, muodot ja kirjaimet olivat merkityksettömiä. Ulkona satoi vettä.
Sade ropisi ja napsahteli ikkunalautaa vasten, mikä loi epämiellyttävän kokofonian Mirkon päässä soivan rytmin kanssa. Mirko hörppäsi vesipullostaan ja siemaisi kahvia mukista, joka oli seurannut häntä vuosikausia työpaikassa toiseen. Sen kahva oli murtunut ja liimattu uudelleen kasaan. Kahvi oli syöpynyt saumaan ja tummentanut sen. Kahvin patina korosti jokaista mukin narmua ja kolhua. Mirko ei pystynyt keskittymään työhönsä. Jano ei hellittänyt. Hän oli vihainen itselleen, vihainen Susannalle, vihainen kaikille. Olisikohan kotona pitänyt pyörittää jänisräikkää, että saisi edes moikkauksen verran huomiota oltuaan poissa koko päivän. Jotain, edes pisara kielelle. Ulkomaailmaa hallitsi kaunis, pysähtynyt sateinen harmaus. Hajoavaisitpa toimiston valot, putoavaisitpa ikkunat saranoiltaan, päästäisivät sisään ulkomaailman, tekisivät keinotekoisesta ympäristöstä luonnollisen, kauniin, hiljaisen. Mirko torkahti työtuolinsa. Hän uneksi sammaleesta, joka ryömi hirjalleen sisään rikkoutuneista ikkunoista. Kahvi mukissa haihtui ja näivettyi mustaksi liejuksi, josta roihahti loistoon oranssi home, ennen kuin sekin kuihtui. Kattolamput sammuivat yksi kerrallaan. Loisteputket putoilivat paukahtain ja valot repsahtelivat roikkumaan yhden johdon varaan tai putosivat maahan. Lattia peittyi vedestä. Linoleumlaatat kelluivat sen pinnalla kuin valokuvat kehitteessä. Alumiini hapettui valkoiseksi, raudasta valahti punaruskeita noroja ja lammikoita. Kaikki oli kaunista, hiljaista, pysähtynyttä. Pisarat takoivat melodiaansa, jano oli muuttunut korventavaksi. Kun Mirko heräsi, osaston johtaja seisoi hänen työpisteensä vieressä puhumassa Mirkon pomon kanssa. Jotain leikkauksista ja yt-neuvotteluista, liikevaihdon putoaminen, tuotantotaloudelliset syyt. Puhuivatko he Mirkosta, hän ei tiennyt. Sillä ei ollut väliä. Paperia, rahaa, joukko ihmisiä, jotka tekivät väliaikaisia asioita väliaikaisessa laatikossa, joka vaivoin piti luonnon ulkona. Siirtyivät sitten tekemään jotain muuta tai kuolivat pois. Mirko lakkasi kuuntelemasta ja palasi selaamaan tehtaalta ottamiaan kuvia kännykästään. Hän pysähtyi katselemaan kuvaa tehtaan ainoasta tagistä, toimistokopin ikkunaan maalattuista sanoista.